4. päivä maaliskuuta ja lumi pyryi tänä aamuna. Joo. -1, 2 oli jotain ja vähän lunta. Hän piti tulla kylmempikin, mutta oli niin kova tuuli illalla, niin sehän ei pakkanen päässyt tulemaan. Joku sanoo, että -8 olisi voinut tulla. Joo, näin on. Ei mutta tullut. Ei, jos olisi tyyntynyt, niin olisi varmaan tullutkin. Mutta nyt on sen verran lunta ja toivottavasti se tarttuisi tuohon jäähän kiinni, ettei olisi niin liukas. Mutta kuitenkin lähdetään hakemaan polttopuuta. Joo. Syksyllä tästä just pääsi tähän asti, pidemmälle ei päässyt. Joo. Nyt ei ole enää kuin tyhjää täynnä. Niin. Koko talven. Nyt ei ole kuin muutama kalikka enää pinosta jäljellä. Ne uunipuita. Niin. No, tuolla on onneksi varastoja, missä sitä on. Mutta otetaan täältä nyt pois ensin. Otet, tämä tyhjennetään nyt. On hyvä sytyketuohto, ei tarvii erikseen hakea. Meillä aina näihin sinisiin laatikkoihin laitetaan se, millä aletaan sytyttämään. Että se on, kumpi tahansa on tehnyt sen laatikon, niin tietää, että siellä on pientä puuta ja sitten on tuohta. Siellä onkin varastossa. Tässä on juu jäänyt edellisiä kerran. No joo, saa vieläkin jäädä nuo tuohon. Ei tarvita niin paljon kerran. Ja siellä on mun mielestä sisälläkin aika paljon. Joo. Se on hyvä olla varasto. Jos ei aamulla tulee hakemaan, niin on kaikki valmiina. Yleensä illalla aina nostetaan ne poltettavat laatikot sisälle, että ne ehtii lämmitä. Ja nyt ollaan lämmitetty vaan joka toinen päivä. Ja nyt viimeksi oli vain 2 laatikkoa. Että... Niin, ja sitkin on jo 3 päivää. Niin, hyvä näin. On sitä saanut lämmittää ihan tarpeeksi. On tänä talvena on saanut lämmittää ihan riittävästi. Keittiöpuita. Joo. Korillinen keittiöpuuta. On täältäkin vähentynyt puut, mitä mä oon nähnyt. Kato, mä oon viikon ollut melkein pois täältä niin puuvarastosta, niin täällähän on hurjasti mennyt nyt. On vähentynyt. Se puuta menee koko ajan. Polttamista vartenhan se on tehty. Joo niin se on. On tässä vielä. Riittää hyvin tämän kauden tämä varasto. Ja kohta sitä ruvetaan tekemään uutta. Ei tässä mene montaa viikkoa, niin ruvetaan tekemään. Kyllä meillä yleensä toukokuulle se on Mutta jos kelit näin jatkuu, niin ei mene pitkään. Eikä tässä ole toukokuuhunkaan pitkä viikko. 5 viikkoa toukokuuhun. Niin, sen näkee sitten. Niin. Jos näin jatkuu, niin tässähän pian aloitetaan polttopuun teko. Lumet sullaan silmissä.
toinen puuvarasto. Niin, nyt tultiin tähän, kun tuo yksi tyhjeni, niin nyt tultiin tähän. Tässä ei olekaan pinottu, tänne on vaan heitetty sisään, mutta täällä on paljon ja tää menee pitkälle. En tiedä, mitäkään se menee tonne niin 6-7 metriä ehkä. Mun isä Tuohon aikoinaan olisi sanonut, että onko huolimattoma halot liiterissä. Joo, näin on. Kaikille. Ollaan nyt tässä maaliskuun viimeisellä viikolla ja kävin tuossa just kanit hoitamassa ja kanat hoitamassa ja otin mun kananmunat sieltä pois ja tulin tähän kasvihuoneeseen nyt sitten katsomaan. Ja vähän järjestelin, en nyt siivonut mitenkään, mutta vähän järjestelin. Tää oli ihan kuin pommin jäljeltä. Se on aina silloin syksyllä, kun kausi loppuu niin, ja kaiken saa säilöttyä laitettua, niin aina sitä ajattelee, että nyt pitäisi pestä kipot ja kupit ja laittaa järjestykseen, mutta ei siihen enää energiaa sitten siinä vaiheessa riitä. Mutta onhan sitä tässä keväällä sitten aikaa järjestellä sitten ennen kesäkuuta, koska se oikeastaan se kausi täällä alkaa. Ja tänä vuonna ajattelin, että yritän sitten ehkä toukokuun puolelta väliltä osittain harsojen alla, niin laittaa täällä jotain esikasvatukseen. Koska silloinhan täällä on paljon tilaa ja tää on kuitenkin, jos on aurinkoinen sää, niin tää on valtavan pahteinen paikka. Mutta yöthän on tietenkin viileitä, että harsoja joutuu sitten käyttää. Sähkölämmitystä oikein ei kärsi laittaa. Mutta ainakin osan avomaakurkuista niin laitan täällä esikasvatukseen ja osan laitan sitten suorakylvönä. Ja varmaan kotona sitten aloittelen sitten esimerkiksi jotain samettikukkia, mitä laitan paljon, niin aloittelen siellä ja sittenhän ne aika nopeasti, sehän kestää kylmää, niin voi tuoda sitten tänne. Ja katsotaanpa nyt vähän mitä täällä on sitten. Tavaraa on vähän liikaakin. Hyvin voisi vähentää. Vaikka kaikki huonot ja risat tietenkin aina heitän pois sitten. Mullahan nämä pedit on ollut täällä. Oliko se nyt sitten 2018 kun nämä laitettiin. Jokaisessa on tää 3 kauluria ja silloin laitoin tuonne pohjalle paljon puuta ja heinää ja kaiken näköistä materiaalia. Ja tähän päälle on sitten lisännyt aina multaa. Tuossa, kuka on katsonut sen meidän mansikkamaan uudistuksen, silloin kun sitä ruvettiin tekemään ja vanhoja mansikkamuovia repimään pois, niin tajuttiin, että siinä on pakko saada jostain multaa. Ja se oli aika syksyä jo. Lähikaupasta sitten saatiin mustaa multaa, että sitä sitten ostettiin ja sitähän jäikin aika paljon ylimääräiseksi, mutta eiköhän se jonnekin tule käytettyä. Täällä sitten on astioissa, täällä on kanalan jätöksiä, kanankakkaa 3 astiassa.
Mä en sitä koko kanalaa en siivoa, mutta niillä on se korkein orsi ja siellä on semmoinen kouru alla, mihinkä ne putoo, niin sitä mä pari kertaa viikossa aina puhdistan, niin siitähän sitä. Täällä on sitten tämä meidän uusi aarre, eli pupujen papanat. Niillä on tämmöinen astia, mikä oli siellä kanoja varten, että ne pääsis kylpämään. Siellä on hiekkaa pohjalla, niin kun silloin vähän yllättäen tuli nuo puput tuolta Arolasta, niin laitettiin kanit sinne. Ja nehän rupesi käyttämään tätä sitten vessana. Niin sehän oli ihan hyvä. Ja sitten täällä on säilössä koko talven tuhkat, mitä leivinuunista ja keittiöhillasta otettu. Ja tätä laitan sitten tuonne kasvimaalle lunta sulattamaan säästä riippuen, mutta usein siinä huhtikuun puolenvälin jälkeen lopun jälkeen. Et vielä on vähän liian aikaista sitä laittaa. Kastelukannut on siellä. Että kyllä täällä vähän saa vielä siivoja järjestää ja tietenkin sitten tulee nämä lannoiteastiat pois, niin sittenhän siihen tulee paljon tilaa. Eli semmonen kasvihuone. Täältäkö löytyi sukset? Joo, eilen illalla oli tästä menossa ja tähän asti tulin hiihtäen. Ja sit vaikka ei ole tän isompi mäki, mutta tää oli ihan jäätikellä ja tämmöistä repelikköä, niin ei uskaltanut lähteä laskea tästä alas. Ja tästä on jo joku koittanut autollakin ajella, niin ajattelin, että jos ne on autolla mennyt, niin kyllä mä kävelen. Jätin sukset tähän. Nyt on hyvä, tullut vähän uutta luntapintaa, niin nyt tästä on hyvä hiihdellä näillä kotiin. Heippasi. Heippa.